Tätä parannusmenetelmää ei edes tiede ole vielä pystynyt selvittämään. Henkiparannus on, niin siinä on tämmöinen henkilö, joka pystyy välittämään, sanotaan nyt energiaa henkimaailmasta, kanavoimaan tavallaan sitä henkimaailman parantavaa energiaa. Ja siellä henkimaailmassa on sitten näitä henkiolentoja, jotka on kehittynyt siellä niin kuin korkeammalle tasolle kuin mitä ne on ollut täällä maan päällä eläessään. Ja ne niin kuin pystyy auttamaan sitten tässä henkiparannuksessa näitä ihmisiä, koska heillä on niin kuin suurempi tietoisuus siellä, mitä meillä täällä maan päällä. Ja tavallaan niin tämä parantaja, niin kuin, jos minä niin kerron itsestänikin, niin sehän on vain semmoinen välikappale siinä, tavallaan niin kuin muuntaja, joka toimii tämän hengen ja tämän fyysisen maailman välillä. Että se pystyy niin kuin tavallaan sitä energiaa siirtämään sieltä henkimaailmasta. Ja tällä hiilerillä tai niin kuin esimerkiksi minulla voi olla jo semmoinen, että se on niin kuin fyysisesti tämä meidän orgaaninen rakenne semmoinen, että me voidaan sitä energiaa sitten välittää ja olla siinä välikappaleena. Tämmöinen kyky tai lahja, niin meillä ihmisillä on jo syntymästä lähtien. Ja me ihmisethän ollaan henkiolentoja jo kaikki. Ja meillä jokaisella on se kehitystaso erilainen. Ja meillä jokaisella on omia yksilöllisiä lahjoja, joita me voidaan sitten käyttää. No se on varmaan ollut se henkinen puoli sitten jo ihan minun sisällä lapsesta lähtien. Ja koska tuossa nuorempana toisella 10 murrosikäisenä, niin silloin tapahtui asioita, joita en ymmärtänyt itsekään. Ja sen takia sitten niin kuin myöhemmällä iällä tässä kun on ollut aikaa, niin sitten on lähtenyt perehtymään tähän henkiseen puoleen. Ja se onkin aika mielenkiintoinen juttu kyllä ja hyvin monitahoinen. Ja siinä kyllä niin kuin opiskelemista riittää varmasti siinä, ei koskaan tuu valmiiksi, että aina on varaa kehittyä. Brasiliassa puhutaan henkileikkauksesta, kun sinne mennään hoitoon ja heidän nimitys on tämä henkileikkaus. Ja siellä todella on tämä leikkaus kyllä semmoinen asia, että siellä voidaan leikata joko niin kuin fyysisesti avoleikkauksena tai sitten henkisesti voidaan leikata ihmisen sisältä. Ja siellä todella on todettu kuvauksissa sitten röntgenillä kuvattu, että siellä on tikit ja arvet ja se on todellinen leikkaus kyllä tehty siellä. Koska ihmiset on epäileväisiä, että mitä niin kuin voidaan tehdä, niin ihmiset vaativat, että täytyy niin kuin nähdä jotain konkreettista. Niin siellä tämä parantaja ottaa sieltä yleisön joukosta ihmisen seisomaan seinän viereen, käskee panna silmät kiinni ja siinä hän tekee avoleikkauksia sitten ja ihminen hymyilee vain siinä, että ei se voi tuntia kipua silloin siinä. Ja se on niin kuin henkinen kuoletus ja se henkinen kuoletus, niin se kestää noin 2-3 tuntia sen leikkauksen jälkeen vielä, että se tavallaan toimii sillä tavalla, että se tulee se henkinen kuoletus ihmiseen, niin ei siinä niin kuin kipua tunneta. Kyllä niin kuin jotkut saattaa jonkun verran tuntia kipua, mutta se, että ne on hyvin pieniä ja lyhytaikaisia ne kivun tuntemukset, jos siinä jotakin tuntuu, mutta yleensä se kipu ei tunnu ja paraneminen on yleensä hirveän nopea, että siinä ei sitten niin kuin minkäänlaisia tulehduksia ei koskaan tule, eikä mitään tämmöisiä jälkiseurauksia ei tapahdu. Siihen tulee tämmöinen yrttipillerikuuri tämän leikkauksen jälkeen, joka kestää noin vähän reilu 2 kuukautta sitten syyä. Mutta siinä ei ole, niin kuin se aine ei ole parantava aine. Se on kärsimyskukka uutetta, se kapseloitu
niin kuin pilleriksi. Mutta sitten nämä sanotaan entiteetit, jotka on nämä henkiolentot, niin ne lataa näihin pillereihin sitten semmoiset parantavat energiat, jotka toimii niin kuin sen parannuksen hyväksi siinä, että siinä ei ole niin kuin se aine parantavaa, mutta siinä on parantavaa on se energia sitten. Energiahoitojahan on niin kuin siinä on varmaan monella nimelläkin sitä energiahoitoa. Näitähän on useampia tyyliä siinä sitten, mutta minä mitä nyt on koulutuksia käynyt ja mitä minä teen, niin minä teen healingiä tai henkiparannusta. Siitä tulee niin kuin sanottua ihmisille, jotka ei asiaa ymmärrä, niin tulee sanottua, että se on energiahoitoa, koska se on energian välitystä henkimaailmasta ja henkiolentojen kautta. Välitetään näitä parantavia energioita. Että se on niin kuin vähän vaikea selittää yhtäkkiä sitä, mutta onhan siinä eri tyyliä tässä energiahoidossa. Mutta kaikessa periaatteessa on kysymys energiasta. Koko tämä maailman kaikkeus on energiaa, me ollaan energiaa, kaikki on energiaa. Ja kaikki värähtelee eri tietyllä värähtelytaajuudella. Se tavallaan se energia on niin se ihan se pääainetta, miksi sitä sanotaan, mutta se energia, me ollaan kaikki. Brasiliaan voidaan ottaa yhteys myös kuvan muodossa. Laitetaan kuva, joka on ei 2 vuotta vanhempi saa olla tämä kuva. Ja sitten siihen laitetaan nimi, osoite, syntymäaika, 3 vaivaa, mihin apua voidaan pyytää. Tehdään tämmöinen, voidaan laittaa postissa joko paperin muodossa tai sähköpostilla. Ja se menee sitten sinne rukousten alaiseksi. Ja siitä ei niin sen kummempaa palautetta tuo muuta kuin sen, mitä itse kukin tuntee sitten saaneensa apua. Toinen tapa on sitten vielä pyytää tämmöinen henkileikkaus, silloin viien tämä kuva tämän entiteetin vastaanotolla hänelle suoraan eteen. Ja hän sitten määrää hoitotapahtumat, tuleeko henkileikkaus ja pillerikuuri. Ja silloin, jos tämä henkileikkaus määrätään sieltä, niin silloin se voidaan hoitaa kotiin. Ja siellä sijainen menee sitten tänne henkileikkaustilaisuuteen. Ja sieltä annetaan kelloaika, päivämäärä, milloin se on tämä henkileikkaus. Ja sitten siihen henkileikkaukseen täytyy valmistautua tietyllä tavalla. Ja nämä ohjeet siihen sitten saa, jos tämmöinen henkileikkaus tulee, niin ne toimitetaan sitten henkilölle itselleen.